No niin, moro vaan kaikille. Meikäläisen nimi on Jon Loks ja tervetuloa uuteen videoon. Pari Davidea ajana on, että perjantai on Petri Nygård-päivä. Joo. Näin on. Perjantai on Petri Nygård-päivä. Eli huomenna mennään kuuntelemaan Petri Nygård. Joo, tänään ei tuu varmaan mitään 14 videota niin kuin eilen. Eilen tuli 14 video yhteensä. Mä sitten kysyin Hannelle, että näin mä sanoin, että mä tein aamulla 7 videoa ja päivällä 7 videoa, niin kuinka paljon yhteensä se on. Niin, se sanoisi, että 14 video, tai 14 sanoisi vaan, että joo. Mutta tänään ei varmaan tule niin paljon videoita. Tänään varmaan laiskempi YouTube-hetki. Joo, mä tein äsken liven. Ja taas oli sellaisia jonneja, joka laittoi vaan yhden kommentin ja sitten poistui. En tiedä mitä järkeä siinä on. En tiedä mitä järkeä siinä on siinä hommassa, että laittaa vaan yhden kommentin ja ja. Niin. Ei siinä ole mitään järkeä. Joo. Ei se sitten tullutkaan tänne päin. Joo, se menee tonne kämmille päin, mutta joo. Joo, nyt tuli sitten aamun limeekin tehty ja joo. Näin on. Huomenna pitäisi tehdä perjantai spesiaalivideo, mä en muista. Onko mä nyt pitkä aika perjantai spesiaalivideoita? Mut joo. Huomenna on Petri Nygård-päivä ja joo. Se live kestää 30 minuuttia. Se aamulive. Tämä aamulive. Että joo. Mut joo. Se on sitten moro. Jon Loks toivottaa hyvää kesää kaikille. Tilatkaa kanava, niin saatte hienoja kesävideoita. Kannattaa tilata.